vaadin tuonne korin läheisyyteen, mutta oli tuossa Nokia-pelissä torjunta ja tuliko 3-4 kappaletta ainakin. Mutta ennen kaikkea Birch oli se pelaaja, joka oli, kun sitten Dolenke ehdi Lawrencein kyyntiin ja näin pyrinnöille. Juuri se alku, mitä se tähän matsiin haluaakin, totta kai onnistuminen heti kärkeen. Se ei karhua vastaan kovin helppoa ole. Smith. Hakee tuon paikan tyylikkäästi ja eleettömästi ennen kaikkea. Kaukiainen harppoo korille, antaa suoraan Lawrencein käsin. Aikamoinen hassi hänelle ja ei tule. Sieltä vähän pudisteli, Severi tulee tuonne puolustustehtäviin ja siellä omissa jo soi tämän jälkeen. Hinnamaa tulee myös kentälle, tai tuli myös kentälle tuossa tilanteessa. Mikä on sitten tässä tilanteessa Skinnerin ratkaisu? Hinnamaa harppoo sinne Panu Peltokankaan syliin, mutta nostaa siitä tyylikkäästi Eero Hinnamaa. Kaksi pinnaa Doink korille. Sitä ei kuitenkaan toimiteta ja Hinnamaa jälleen ratkaisuun. Ohi menee levypallo. Kantonen ei heitä. Skinner. Skinner, kolmonen ilmaana. Pitkänen tarjoaa siihen pientä. Kulmasta löytyy Skinner. Ei lähde toiseen peräkkäiseen kolkkiin. Jones, kuitenkin pallo liikkuu, kuten nähdään. Juoksutetaan puolustusta ja sitten kun siihen vielä kylmäävä kolmonen perään, niin Thorpeille pallo. Ja hyvin Thorpe pystyy suojaamaan, meneekö loppuun asti? Menee, nätti kori häneltä. Williams ja Peltokangas. Ja edelleen! 35 sekuntia on vielä avauskyppiä jäljellä. Pyrinnöltä hyvä 10 minuuttia joka tapauksessa. Innamaa nyt kuitenkin. Tuomaristolta tulee sitten, jos yli korostetusti lennät kumoon, niin siitä vähän huomautusta, mutta jos taas laitat itsesi ihan täysillä vastaan siihen, niin voin sanoa, että sattuu varmasti enemmän. Eli Smithiltä kova kolmonen tähän väliin. Näyttää sinne, ehditään palauttamaan vielä pelaaja jokaisen eteen. Dolenke, juuri tätä Lawrencelta nähtiin Nokialla. Hän on äärimmäisen ulottuva pelaaja ja erinomainen myös ajoittamaan torjuntaansa. Ja kuille ihailtavasti pallo liikkuu ja jossain vaiheessa. Karella on tilaa ja välittömästi tämän käyttää sitten Eero Hinnamaa hyväksi. Kaksi peräkkäistä kolmosta nyt vähän ajan sisällä. Kantonen hyvin yhteen Skinnerin kanssa. Skinner Peltokankaan edestä. Ei pompi kuitenkaan koriin. Williams, Kantonen vastakkain levypallossa, sen vie Kantonen. Menee itse kolmoselle ja upottaa kolmosen. Henri Kantonen, jälleen kolmonen sisään, nyt se on jo kolmas tähän vähän ajan sisällä. Ensin ne viisi ohiheittoa ja sitten nyt kolme onnistumista. Näin se taittuu koriksessa. Ja välittömästi ero on neljässä pisteessä, kun se suurimmillaan oli 15 Tampereen pyrinnöllä. Tetu. Kantonen. Hyvin Aavijärvi pääsee siinä nappaamaan pallon käsistä ja sitten mennään toiseen päähän ja Birds antaa palaa. Palloa alaspäin ja välittömästi erinomainen Aavijärven puolustus siinä käyttää, hyvin havaitsee, että siinä on tuo pieni hetki, johon voi iskeä ja hän sen käyttää. 33,8 sekuntia puoliajalla. Kannattaa käydä tuolla Jyrp Kauppia, hän mies ehti pelata tuolla Bakkenissakin jo aikaisemmin, eli hänellähän on tuota eurokenttäkokemusta. Ja nyt on Jay Thorpe siellä vähän satuttaa itseään tuon tilanteen jälkeen, jää makailemaan, nousee kuitenkin pystyyn ja lähtee puolustamaan onneksi näin, ettei mitään ilmeisesti vakavampaa. Jones vapaa kolmonen, kun LJ Thorpe ei millään ehdi puolustustehtäviin. Korit IKH-areenassa juuri tällä hetkellä, kun ei mikään tunnu menevän. Dolenk kaatuu siinä aika kovaa tuonne parketin tuntumaan ja sitten Kaukiainen kaaren takaa ja Severi osuu. Ylhäältä yritetään laittamaan pallolle painetta ja näin ollen sitä taakkaa suurentaa koko ajan Pyrinnölle, mutta sieltä tullaan kovaa ja korkealta jälleen komeasti. Lawrence iskee alaspäin tarjoilijana Ike Smith tässä. Ja karhu ei ollut tuohon viivan, ei ole Ike Smith, hyvä puolustus. Korinalta Crockett ei lähde, kainalon välistä sieltä passia ja lopulta Hakamaa iskee kaksi pinnaa. Ei onnistu ja Kuani vaan Birds ottaa pallon siinä Kuanin edestä. Ja sen jälkeen Ike Smith katsottaa pallon puolestaan Kantoselle. Kantonen, Hakamaa, Kuani, kolmonen ja sinne uppoaa sen kotijoukkueelle Kuani. Korkealle Dolenk sieltä löytyy ja Dolenk kolmatta kertaa tänään vapari viivalle. Tasaisissa merkeissä mennään. Thorpe antaa aika kovan kontaktin siinä mielestäni kyllä, mutta sitä ei vihelletä sitten Kaukeinen kolmoseen. Ja Severi Kaukeinen rokottaa tylysti ero viiteen pisteeseen nyt. Pudistelee vähän siinä päätään, onko tuomariston suuntaan, että miksei
vihelletä. Ja Crockett tulee sitten sieltä kuin varkain korille ja donkkaa 2 pinnaa. Mutta tuo mahdollisuus on siis aika lailla häviävän pieni. Kun sieltä sitten innamaa Skinner. Kaukiainen uudemman kerran. Skinnerille takaisin postia ja sieltä 2 pinnaa. Ja levypallo päälle. Lee Skinner päästää siinä rajut tuuletukset ilmoille 9 pinnalla jossa hänellä tänään ja vielä vaparia on luvassa seuraavaksi. Se oli hyvä syöttö, minkä voi nyt siinä puhaltaakin, mutta hyvä puolustus Williamsilta tuossa paikassa. Ja sitten Bird sajaako loppuun asti, kyllä vaan. Ja Peltokangas. Peltokangas, 3. Ja Panu Peltokangas laittaa sen säkkiin, niin kuin teki Nokiallakin loppuhetkillä. Peltokangas on heitossa kyllä. Tänään 3. Siinä Peltokangas vähän kontaktiin heiton jälkeen. Yleensä vaatii virhettä, sitä ei tule, mutta tulee Thorpe ja varmasti menee loppuun asti. Mutta mikä torjunta Kuanilta, Smith. Ja Smith viimeistelee. Siinä hienoja yksilösuorituksia. Kuanilta upea torjunta. Mutta näin vain laittaa pyrintö pallon koriin ja ottaa tässä keulapaikan itselleen. Jones ajaa väkivahvan ajon ja Cameron Jones. Kantonen, Crockett asettamaan screeniä, ei tulekaan, Kantonen sisään. Palauttaa Crocketille, ei ole uponnut tänään, uppoako nyt? No nyt uppoaa! Näyttää itsekin, että meneehän se sinne. Ja se menee juuri sillä hetkellä, kun pitää. Crockett kivittää, mikä kerkeää ensimmäiset pari neljännestä. Ja sitten kun sitä heittoa tarvitaan, niin se heitto tulee aikalisen jälkeen. Piirretty peli, Kantonen löytää. Ja Jay Crockett iskee sieltä sitten kolkin säkkiin. 30-vuotias pelimies, kokenut. Kakkoset 3-3, kolmoset 3-3, joten jos johonkin käsin pallo annetaan, niin numero 16 aika hyvä vaihtoehto, mutta niin on myös Ike Smith, joka laittaa 3. säkkiin, pakottaa sitten Janne Koskimiehen aika lisälle. Pyrintö tulee! Ei paljon Smithillä tärrä käsi siinä heitossa, ottaa sen ja nakauttaa sen siihen säkkiin. Tässä nähdään, Kantonen jää 0.5 metriä jälkeen, Smith ehtii ladata ja sinne säkkiinhän se pallo uppoaa. 7 sekuntia, Kantonen, Skinner, Jones ja Jonesin 3. ohi, levypallo, Crockett laittaa sen sisään 0.3 sekuntia ennen loppua. Ja siitä sitten oliko aika lisää tilattu, nyt haluaa Ville selkeä rauhoittaa tilanteen ennen kuin täällä juhlinnat alkaa liiallisuuksiin menemään. Ja näkee, nähdä sen, että voi että mikä kori tähän paikkaan. Tässä vielä kerran tämä 4.3 on kellossa nyt, kun tuo 3. lähtee ja sitten tuosta ilmasta, ui mikä jatko, 1.08. Lähdetään ratkaisemaan tätä matsia. 87.8, Pyynikillä karhu oli välipäivinä selvästi parempi, mutta tänään pyrintö on laittanut hienosti itsensä likoon ja Thorpe viimeinen heitto, onko se jälleen taikaa? Ei ole! Karhu Basket ottaa kotivoiton 80-78, mutta helpolla se ei missään nimessä tule. Ja näin komea, sinnikäs taistelu nähdään Pyrinnöltä. Palkintoa ei tänään saa nuori Pyrinnön joukkue, mutta varmasti saa olla koko joukkue ylpeä itsestään. Haastaa Karhu Basketin. Ja kun mietitään, että joukkue sitten on se alempi tai ylempi, jatkaa vielä kamppailua pudotuspelipaikassa, niin kyllä tämä valaa uskoa varmasti myös siihen, että kun joukkue tervehtyy, niin sieltä alkaa isosti sitten tulosta myös tulemaan. Ja